Katsotaan seuraavaksi NetVisorin oletustiliöinnit kuntoon. NetVisorhan tekee suurimman osan kirjanpidon tositteista täysin automaattisesti. Se, miten järjestelmä osaa nämä automaattitositteet tehdä, niin se on ihan erillinen asetus, joka määritellään täällä taloushallinnon alla ja kirjanpidon asetuksissa. Ja täältä asetuslistauksesta löytyy oletustiliöinnissä käytettävät tilit. Tämä on nyt se lista, mikä määrittää, miten NetVisor tekee nämä tositteet automaattisesti täällä järjestelmässä. Täällä on ihan listattuna, kun kyseessä on ostovelkaa, ostoreskontratapahtuma, se tiliöidään ostovelkatilille. Kun kyseessä on myyntisaamisia, se tiliöidään myyntisaamistilille ja näin poispäin. Tämä lista siis ohjaa sitä NetVisorin automatiikkaa. Tässä listassa, niin kuin näette, niin voidaan muokata näitä tilejä, mutta täällä on muutama tili, mitä ei suositella muokattavan. Ostovelka ja myyntisaamiset, ne on sellaisia, mihin ei suositella tekevän muutoksia. Ne on niitä tilejä, mitä täällä on, niin nämä on jo valmiiksi NetVisorin käyttöön varattuja tilejä. Ja toinen, mihin ei kannata tehdä muutoksia, niin on kaikki arvonlisäverotilit, eli arvonlisäverosaamiset, maksettava arvonlisävero, verotili ja arvonlisäverovelka. Muuten nämä voi halutessaan muokata. Täältä listan lopusta löytyy vielä ostojen oletustilit ja myynnin oletustilit. Ostojen oletustilit on tyypillisesti sellaisia, mihin ehkä halutaan tehdä joitakin muutoksia. Nämä ostojen oletustilit tarkoittaa sitä, että jos ostolaskulla ei ole valkattu mitään kirjanpidon tiliä, eli ostolaskua ei ole itsessään käyttäjän toimesta tiliöity, niin silloin NetVisor muodostaa joka tapauksessa tositteen, ja silloin järjestelmä katsoo tästä asetuksesta, mitä tiliä käytetään sen ostolaskun tiliöinnissä. Oletuksena tässä on tili 4000. Eli aina jos ostolaskulle ei ole käyttäjän toimesta valittu mitään tiliä, niin NetVisor tiliöi sen tilille 4000. Sitten tietysti löytyy omat tilit EU-ostoja ja yhteisön ulkopuolisia ostoja varten. Joskus tämä tili on ongelma, sillä tälle tilille halutaan muutenkin kirjata ostolaskuja. Monet tykkää laittaa tähän jonkinlaisen välitilin. Esimerkiksi itse olen tehnyt tilikarttaa tällaisen tilin kuin 4099 ja antanut sen nimeksi ostolaskut ei-tiliöintiä. Nyt kun tämän laitan tähän, ja jos käyttäjä nyt unohtaa siellä ostolaskulla valita sen kirjanpidon tilin, niin NetVisor tiliöi sen tällaiselle ihan omalle välitilille. Ja silloin kirjanpitäjän on todella helppo siinä kuukauden lopussa tarkistaa tämän tilin saldo, ja hän näkee heti, että nämä on ne ostolaskut, missä käyttäjä ei ole muistanut valita tiliä. Tämä sama välitili voitaisiin valita näihin EU-ostoihin ja yhteisön ulkopuolisiin ostoihin. Mutta tässä siis yksi tapa, jos on ongelmana, että käyttäjät unohtaa sen tiliöinnin tehdä, niin tällaisella omalla välitilillä saadaan helposti kiinni tällaiset ostolaskut. Ja aina tietysti kun tehdään muutoksia, niin muistetaan aina tallentaa.